Tää nimikin nyt, pitääkö... Sisters in Rock, joo, ja täällä on yksi brother sitten mukana vielä. Annetaan aplodit! Näin oli siis Sisters ja Brother in Rock siellä. Mahtava meininki ja siellä oli hienoja potkuja ja muuta. Mutta hei, pyydetään Joonasta, joka on meidän rock'n'rollin lajivastaava, niin tänne puhumaan muutamalla sanalla nyt tällä kaudella. Joo, eli tämän kauden kujeisiin kuuluu toi äsken nähty tyttöformaatio vahvistettuna miehillä sekalaisella määrällä. Ja treenit on sunnuntaisin. Joo, eli 17.30-19 Pasilassa on sunnuntaisin treenit. Tervetuloa! Ja sitten rockista järkätään myös alkeiskurssi, jossa ei opetella tätä formaatiota, vaikka perustekniikka on hyvin samanlaista. Mutta siellä harjoitellaan tanssimaan parin kanssa niin kuin kaikissa muissakin Kometsin kursseilla. Ja tervetuloa sinne. Treenit on lauantaisin kello 12.30-14.00 Olympiastadionilla. Ja sitten ei tarvita paria sinne, niin kuin ei tarvita muillekaan Kometsin kursseille. Ja ojennan mikrofonin pidemmittä puheitta Petterille. Eli vielä rockin alkusta se, että tosiaan sinne ei tarvitse paria, hyvä hikipyllyhet, juomapulla, rennot vaatteet, hyvä mieli, asennetta, siinä kaikki. Ja sitten se on muistettava, että se ei ole vielä 14. päivä,
vaan koska mun pari on Ranskassa ja mä olen Pohjanmaalla. Se alkaa vasta 21. päivä lauantaina. Kaikki tervetuloa. Katsotaan sitten mitä teemme. No niin, nyt sain sitten vihdoinkin mikin ja tosiaan mä huusin, että on Pappilassa, mutta mä kyllä sanoisin, että vaikka tässä kyllä lukee, että Papilassa, niin mä en oikein nyt osannut lukea, että se on Pasilassa, että pahoittelut siitä. Mutta hei, vielä meillä on rockia lisää. Äsken mikin äärellä ollut Joonas ja hänen parinsa Outi pitävät meille pienen rockiesityksen. Otetaan Joonakselle ja Outille kunnon aplodit. No niin, nyt ollaan saatu nauttia vauhdikkaista rock'n'roll-esityksistä ja sitten siirrytään, meillä on nyt tässä ollut aika monta rockihenkistä tanssia, siirrytään vähän tällaiseen swingihenkisempään tanssiin ja mennään noihin. Lindy Hop on muuten seuraavana vuorossa. Ja minä en ala puhumaan Lindy Hopista sen enempää, pyydän tänne meidän Lindy Hop-ekspertin Satu, mulla on kielis keskellä suuta ja kaikki solmossa ja vaikka mitä nyt tällä hetkellä, mutta Satu Päivärinta tulee kertomaan vähän meidän Lindy Hopista. Tervehdys ja tervetuloa Lindy Hopinkin puolesta seuraesittelyyn. Lindy Hop tanssina kehittyi 20-luvun lopulla, 30-luvulla New Yorkissa, Harlemissa ja kehittyi siihen big band musiikkiin, mitä siihen aikaan soitettiin. Et katsotaan mitä musiikkivalintoja tänään on tehty, mutta ainakin siihen se kehittyi ja nimenomaan mustien keskuudessa tanssittiin Lindy Hopia. Myöhemmin sitten myös valkoiset rupesivat sitten tanssimaan ja New Yorkissa Savoy-nimisessä tanssipaikassa se oli ensimmäinen paikka, missä mustat ja valkoiset pääsivät tanssimaan samassa paikassa. Ja pidemmittä puheita, niin sen verran vielä, että jos pukkia pääsee tanssimaan Suomessa ja Ruotsissa ja fuskua Suomessa, niin Lindy Hopia pääsee tanssimaan ympäri maailmaa. Eli Lindy Hop on niin erittäin sosiaalinen tanssilaji ja kun matkustatte, niin aina löydätte hyvin bileitä Lindy Hopille. Et se on niin tämmöinen porkkana, miksi kannattaa Lindy Hop aloittaa tanssina. Ja kutsutaan noi alkeisvalmentajat tänne vielä mukaan. Laura Halkkonen ja Matti Ruskanen.